Tuodaan yleiskokoukset niitä lisää esiin, johon kaikki on tervetulleita, mutta alustuksena ehkä sille. Mietin sen naisen kanssa, että jotain tämmöisiä vartija watch-tyylisiä partioita voisi mahdollisesti perustaa. Sitä olisi mielenkiintoinen kerätä. Nyt tehdään niitä väkivaltatapauksia pulvahtajana niin silloin tällöin julkisuuteen, mutta niin kauan kun on semmoisia pisara siellä ja sitten tulee taas sitä muuta uutisointia, toinen pisara siellä, niin se ehkä niin kuin hahmotus se kokonaiskuva jengille. Niin pystyisi sitten tuommoisen vartijavotsin kautta varmasti saisi paljon videomateriaalia nopeastikin, niin pystyisi alkaa kerää niin kuin yhteen paikkaan, jos se ongelman koko laajuus alkaisi hahmottua ihmisille. Sitten eli sillalta, niin tuossa on ilmeisesti syntymässä kannustinloukku-niminen työryhmä. Eli tuossa on, ei taida olla enää, tässä on niin paljon uusia ihmisiä, että mä muistan nimiä. Ei taida olla enää täällä, taisi lähteä Turkuun päin jo. Mutta yksi on tutkiskellut ja miettinyt pitkään näitä erilaisia kannustinloukkuja, joita meidän suomalaisessa yhteiskunnassa esiintyy. Eli semmoista työryhmää on todennäköisesti tulossa. Mitähän muuta meiltä toivottiin tänään? Oli nyt jotain muutakin. No mutta tässä nyt ainakin alkuun. Kaikki hei, meillä on ihan kohta, ellei jo olisi pitänyt alkaa, mutta aloitetaan niin sanottu yleiskokous, joka on tällä hetkellä nyt meidän pääfoorumi tälle keskustelulle meistä. Eiks niin? Toivotan kaikki tervetulleeksi jo ihan kokemuksena. Se on mielenkiintoista nähdä, miten semmoinen niin kuin konseksuksen hakuinen päätöksenteko toimii. Varoituksena, ne on pitkiä kokouksia, tuntikausia. Ei paljasteta. Kyllä me saadaan jutut hoidettua pikaseen ja nopeasti. Joo. Ei kai muuta tähän väliin. Ottakaa mikkiä vaan sitä mukaan, kun tulee jotain mieleen. Tämä on muuten se